Hei ja tervetuloa Kulttilavalle. Tervetuloa Riina Tanskanen. Kiitos paljon. Riina Tanskanen on sarjakuvapiirtäjä, taiteilija, kirjallisuustieteilijä sekä kirjailija. Ja erityisesti tunnetaan Tympeät tytöt -liikkeestä. Keitä tämä Tympeät tytöt -liike oikeastaan koskettaa? Me tykkään tuosta liiketermistä. Mä oon itse ehkä käyttänyt jotain sanaa taideprojekti, mutta tietysti se on silleen massiivinen tavoite, että tässä tulisi liike. Kansanliike. Se on! Mutta ketä tämä koskettaa? No, siis tyttöjä ja naisia tietysti varmasti kaikkein eniten. Että tämä Tympeät tytöt aikuistumisriittejä -teos kertoo erilaisista kivuista ja ongelmista, mitä tytöt ja naiset tai tytöt naiseksi kasvaessaan kohtaavat tässä maailmassa ja tässä yhteiskunnassa. Mutta kyllä mun mielestä tämän pitäisi koskettaa ihan jokaista ihmistä, koska feminismissä ei ole kyse mistään naisasiasta, vaan ihmisoikeuksista. Feminismi ajaa kaikkien sukupuolten yhdenvertaista tasa-arvoa. Ja minä niin kuin näen sen, että jos haluaa oikeasti ymmärtää ihmisyyttä, niin pitää ymmärtää myös vaikka niitä tyttöiden kipuja. Tämän kirjan lisäksi tämä on myös Instagram-tili, jolla on jo melkein 60 000 seuraajaa. Mitä sä teet siellä Instagramissa, mikä se alusta on? No, me on käyttänyt tästä Instagramista sellaista termiä kuin semmoinen kaikille aikaan ja paikkaan sitoutumaton, aina avoin oleva taidegalleria. Tietysti se vaatii sen, että sulla on joku kyky päästä internettiin, mutta aika monella ihmisellä esimerkiksi tässä maassa tämän kielialueen sisällä on se mahdollisuus. Mutta siellä me tosiaan julkaisen näitä tällaisia ilottelevia, söpöjä, tyttökuvia ja tiukkoja yhteiskunnallisia analyysejä niiden perässä. No, nämä sun IG-kuvat erityisesti, nämä saa tosi paljon huomiota joka kerta, kun sä postaat, niitä jaetaan eteenpäin ja ihmiset tykkää ja niistä keskustellaan aina sen jälkeen. Mä oon ihan huomannut, niin kuin omassa kaveripiirissäkin tuntuu, että aina kun sä postaat jotain, niin se on niin kuin ekat 10 storya siitä, niin siinä mä näen sen saman postauksen. Mut minkä takia tyttöys ja tyttökulttuuri kiinnostaa tällä hetkellä? Niin, toi on hirveän kiinnostavaa, että todellakaan Tympeät tytöt ei ole ainut tyttöyttä käsittelevä projekti tai ilmiö tässä maassa eikä tässä maailmassa. Että tyttöys on selkeästi tämmöinen, mä sanoisin jopa, että 20-luvun trendi. Sehän, tällainen niin kuin tyttötaiteen ilmiöhän on noussut pikkuhiljaa. 2000-luvulta Suomessakin on ollut, tai on edelleenkin iso tyttötaiteilija Katja Tukiainen, joka on vahvasti synnyttänyt tätä liikettä. Mut kyllä me niin kuin itse jotenkin ehkä jotenkin historiallisesti sijoittaisin, tai lähihistoriallisesti sijoittaisin sen jonnekin Spice Girlsin ja tällaisen niin kuin tyttövoimaa, girl power -aatteen nousuun ja feminismin valtavirtaistumiseen. Ja ehkä jotenkin, mikä Tympeistytöissäkin näkyy, että sitä yhteiskuntakritiikkiä välitetään tämmöisen viitekehyksen kautta. Se on vaaleanpunainen, siinä on kukkas ja siinä on tällaisia oikein geneerisiä tyttömäisiksi miellettyjä symboleja ja värejä ja elementtejä. Että jotenkin itse ja monet tämän hetken nuoret aikuiset on just sitä sukupolvea, jotka on kasvanut silloin yhdessä ysäri 20-luvun tyttökulttuurissa, mikä mun mielestä teki oikein, niin kuin, se on niin oikein sellaista tyttökulttuuriruuden sydäntä. Niin kuin, se on täynnä niin tamagotcheja ja kaiken maailman hajukumeja ja tiimareita ja kimalle toppeja ja kaikki se härpäke, mitä huoneet oli ahdattu täyteen ja jotkut lehdet ja telkkariohjelmat. Mutta silloin sitä pidettiin sellaisena nolona tyttöjen hömpöttelynä. Ja miten vaikka jotain fanityttöilmiötä on aina paheksuttu ja muuta. Ja nyt sitten jotenkin ne tytöt on kasvanut aikuisiksi ja ne ottaa sen haltuun. Ne ottaa käyttöön sen aiemmin jotenkin halveksutun tavan puhua. Ja käyttää sitä ihan uusilla tavoilla. Ne para-aikaakin miettii, että mitä se voisi olla, miten näistä asioista voitaisiin keskustella. No, suuri osa näistä niin kuin jo vanhoistakin tyttökulttuurin piirteistä on vieläkin ihan voimassa, mutta millaisena sä näet 2020-luvun tyttökulttuurin? Millaista se on nykyään? No, tämä on siis tietysti
aika kiinnostaa, koska itsehän olen kuitenkin jo 24, mutta siis silleen, että vaikka me itse mielän itteni tytöksi, niin kyllähän se nyt on fakta, että en me nyt ole niinku sitä varsinaista tyttöelämää 20-luvulla elänyt. Mutta kyllä siinä on niinku vahvasti some läsnä. Kaikki, mitä somessa tapahtuu, trendit, se näyttämisen kulttuuri, tosi vahvasti tietysti ulkonäköisen myötä, itsensä kuvaaminen ja ehkä jotenkin musta tuntuu, että sellaiset paineet on vaan kiihtynyt. Joo. Mutta kyllä me tunnistan edelleen, että paljon sitä, se estetiikka on jotenkin aika tuttua ja ehkä nyt vielä, kun 2000-luku on valtava trendi, niin jotenkin uudetkin nuoret tytöt on ottanut ne samat trendit käyttöön, mitä on ollut silloin niin kuin omassa, vaikka omalla ala-asteella. No, sä puhut tästä Tympeet tytöt -kirjasta tosi suoraan ja armottomasti tyttökulttuurista ja tyttöyteen liittyvistä epäkohdista muun muassa. Ja tää sun suora puhe on selkeästi niin kun, siis tehnyt tulosta. Eli sä oot voittanut nyt tänä vuonna opetus- ja kulttuuriministeriön myöntämän tiedon julkistamisen valtion palkinnon. Mistä tää palkinto sulle tuli? No, se määritelmä taisi olla, että yhteiskunnallisen keskustelun herättäminen sarjakuvan keinoin. Ja se oli siis koko Tympeät tytöt -projektista kirjasta ja siitä taidetilistä Instagramissa ja kaikesta siitä ympärillä olevasta. Mut kyllä mä jotenkin näen, että tää on ehkä palkinto jostain, joka kertoo jostain uudesta ajasta. Tai että kun minä selasin niitä aikaisempia voittajia, niin nehän on siis minun 40 vuotta vanhempia pääsääntöisesti. Ja ne on yleensä akateemisesti meritoituneita, yleensä tutkijoita. Ja joo, saatan joskus itsekin olla sillä tiellä, mutta emme ole siellä vielä. Että minä olen vielä jotenkin hirveän kesken ja vaiheessa tämän kanssa. Ja myös se Tympeiden tyttöjen tapa julkistaa tietoa, niin ei sekään ole ehkä kaikkein perinteisin. Että ei me ehkä olla totuttu mieltämään, että semmoinen vakava yhteiskunnallinen painava kritiikki tulisi niinku sellaisen jotenkin söpön hutun kautta. Et ei se jotenkin on selkeästi murroksessa, että mitä me osataan tunnistaa tiedoksi, mitä me osataan pitää tärkeänä. Ja niinku, eihän se ihmisille ole mikään yllätys, että ennen tätä palkintoa jo monet ihmiset on seurannut Tympeitä tyttöjä ja ihan Tympeiden tyttöjen ulkopuolellakin ihmiset saa tietoa ja oppii tosi erilaisin tavoin. Mutta sitten se, mikä tunnistetaan esimerkiksi tuollaisten palkintojen tasolla, niin on yleensä joku semmoinen akateeminen julkaisu. Vaikka ei se todellakaan ole kaikille ihmisille se niin kuin millään tavalla saavutettava tapa oppia tai saada tietoa. Et mun mielestä on kiehtovaa, miten tämmöiset valtiollisetkin instituutiot uskaltaa ehkä katsoa jotain uutta kohti. Ja ylipäätään sarjakuva usein ihan niin kuin kirjallisuuden eri lajien sisällä määritellään, tai ei määritellä, mutta niin kuin mielletään usein vähän jotenkin lapsellisemmaksi. Usein sarjakuvat, vaikkei ne olisi lapsille suunnattuja, niin laitetaan silti lasten hyllyyn. Niistä saatetaan ajatella, että ne ei ole niin jotenkin painavaa ja tärkeää tekstiä, että ne on enemmän niin kuin viihdettä kuin vaikka ihan niin kuin tietokirjallisuutta. Niin millaisena sä ylipäätään sit näet sarjakuvan niin kuin keinon, tiedon välittämisen keinon? Joo, mä oon ihan samaa mieltä sinun kanssa tuosta, että varsinkin Suomessa vielä niin sarjakuva jotenkin mielletään ehkä niin kuin lapsiin, Akuankkaan, johonkin niin kuin Marvelin supersankarisarjakuviin, eikä siinä mitään, mutta se, että sarjakuva voi olla niin paljon kaikkea muutakin. Et sarjakuvahan on yksi niin kuin kirjallisuuden laji siinä, missä niin kuin proosa tai runous on. Ja sarjakuvalla on ihan valtavasti mahdollisuuksia, koska se sekoittaa sekä visuaalista että sitä proosaa. Ja se voi olla paljon niin kuin tehokkaampaa. Valtaosa ihmisistähän on jollain tavalla visuaalisia oppijoita. Niin se, että sarjakuvan keinoin voi oikeasti kuvittaa ja kuvittaa sellaisia niin kuin tekstin kautta aika vaikeasti ilmaistavia asioita. Esimerkiksi vaikka yhteiskuntarakenteet. Niin sellainen rakennepuhe jää tosi helposti etäiseksi, kaukaiseksi. Siihen on vaikea tarttua. Ja vähän sellaisiksi niin kuin sanojen heittelyksi. Että
musta tuntuu, että sellaisessa valtavirtakeskustelussa ei usein ole ihan selkeää, että mitä tarkoitetaan vaikka patriarkaatilla tai intersektionaalisuudella tai kolonialismilla. Ja se on ihan ymmärrettävää, ne on hirvittävän vaikeita rakenteita, mutta sitten sarjakuva antaa mahdollisuuden, että niitä voi visualisoida. Et esimerkiksi tässä mun kirjassa niin nämä tällaiset yhteiskunnalliset äänet on ihan henkilöhahmoja. Ne on tällaisia diskurssihahmoja, jotka on niinku kuvitettu tietyn näköisiksi, ja sitten se, mitä ne hahmot paasaa, niin edustaa sitä, että mikä se yhteiskunnallinen ääni on esimerkiksi patriarkaatilla. Et jotenkin sarjakuvalla olisi niin paljon mahdollisuuksia, ja sehän näkyy jo muualla maailmassa, esimerkiksi Euroopassa. Ruotsissa on käynnissä ollut koko 2010-luvun ihan valtava tällainen feministisen sarjakuvan aalto, ja me toivon, että se pikkuhiljaa tuulahtelisi tänne Suomeenkin päin laajemminkin. Ja me toivon, että joku vuosi niin kuin näillä kirjamessuilla, että me en ole täällä yksin puhumassa vaikka feministisestä sarjakuvasta, vaan meillä on tässä sellainen joukko porukkaa, ja sitten me yhdessä puhutaan meidän sarjiskirjoista. Ja vielä nimenomaan tästä tiedon välityksestä, niin tässä kirjassa on paljon referenssejä, sitaatteja, paljon tutkimustuloksia. Tässä niin näkyy, että sä oot tehnyt paljon niin taustatyötä, ja silleen, että nimenomaan ei ole pelkästään esimerkiksi henkilökohtaisia kokemuksia tai tämmöisiä niin tarinaa, vaan tässä on yksi näistä diskurssihahmoista, pilluenkeli, niin täältä lähtee, tiedät sä, lähtee vaikka joku tilastotieto johonkin nurkkaan, minkälaista prosessia sä teit, tai minkälaista taustatyötä sä teit, kun sä kirjoitit? No tämän kirjan taustalla ja muutenkin, niin kuin joka ikisen ihan jo Instagram-postauksen taustallekin, niin me teen paljon tutkimustyötä. Me luen tutkimusta ja kirjallisuutta, ja se on mulle itselleni tosi luontainen tapa. Mä oon kirjallisuustieteilijä, se on mulle tosi luontainen tapa omaksua tietoa. Mutta sitten se, että kun me itse haluan jakaa sitä tietoa eteenpäin, niin siinä kohtaa niin, me haluan muuttaa sitä systeemiä, että siinä kohtaa tulee mukaan tämä kuva. Ja kuva on minulle oikeastaan yksi sellainen tosi keskeinen tiedon prosessoinnin keino. Ja minusta tuntuu, että aluksi on aina sitä, että me kahmin hirveän määrän kirjallisuutta, ja sitten alkaa jotenkin sellainen aika vuorovaikutteinen prosessi. Että me vähän piirrän, sitten me vähän kirjoitan, sitten me vähän luen, ja sitten me hypin niistä toiseen, ja ne ruokkii toisiaan ihan valtavan paljon. Mitä sä kysyit minulta? Niin, että ehkä, että mistä tai millaista, niin miten, minkälaista tämmöistä niin kuin työtä sä teit, kuinka kauan toi esimerkiksi vaatinut, että sä oot saanut tuommoiset niin kuin faktat tuohon? No siis kyllä se ottaa aikaa, että niin kuin me tein kaikkea vähän silleen limittäin, että helposti jonkun yksittäisen vaikka Instagramissa julkaistavan kuvan taustalla voi olla vaikka puoli vuotta taustatutkimusta, että ne vaan sitten jää hautumaan ja sitten niihin palataan uudestaan ja uudestaan. Ja sama tämän kirjankin taustalla, niin että vaikka tämä kirja syntyi aika nopeasti niin kuin vuodessa, niin se pohjatyö on tehty jo sitä ennen ja sitä on tehty sitten vuosia ja vuosia. Me toivon, että mun tulevat prosessit on vähän nopeampia, mutta me luulen, että se koko ajan niin kuin helpottuu, kun niin kuin on vaan tutumpi niin kuin erilaisten asioiden kanssa. Mutta mun mielestä jotenkin sarjis on niin kuin tosi inspiroiva keino sellaiseen niin kuin, tiedon välitykseen. Et me itse löysin ennen Tympeitä tyttöjä ruotsalaisen Liv Strömqvistin, joka tekee mun mielestä vähän niin kuin sarjakuva-esseitä. Joskus ne hänen niin kuin sarjikset on ihan kuin jotain tieteellisiä artikkeleja, ja sitten ne on niinku kuvitettu aivan jotenkin hullulla tavalla. Ja se tekee siitä niin eri jutun. Se tekee siitä niin paljon helpommin lähestyttävämpää ja innostavampaa. Ja se laittaa aivot ihan eri tavalla liikkeelle. Se jotenkin niksauttaa ihan uudesta kulmasta. Jos mä haluaisin mennä seuraavaksi yhteen kirjan isoon teemaan, joka on myös yksi näistä diskurssihahmoista, eli kapitalismiin. Miten sä näet, että kapitalismi vaikuttaa tyttöyteen? En lähde avaamaan yhtään tapakkaa, että siitä. No siis tämä itse asiassa on tällä hetkellä mulle hirveän tärkeä aihe, koska Tympeät tytöt sarjiskirja 2 käsittelee just tyttöiden suhdetta kapitalismiin tarkemmin rahaan ja luokkaan. Ja mun mielestä se kyllä vaikuttaa niin kuin hyvin kokonaisvaltaisesti. Se vaikuttaa hyvin kokonaisvaltaisesti meidän ihmisyyteen. Kapitalismi on tällä hetkellä ehkä mun mielestä kaikkein keskeisin meidän ihmiskäsitystä muokkaava asia tässä yhteiskunnassa, koska
Tuntuu, että kaikessa on kyse taloudesta ja rahasta. Meidän elämän perusperiaatteet, se, että meillä on oikeus niin kuin kotiin ja ruokaan, niin ne vaatii rahaa. Ja se, että millaisen me nähdään hieno ja onnistunut ihminen, niin se pohjautuu yleensä erilaisiin taloudellisiin mittareihin, erilaisiin taloudelliseen tuottavuuteen. Ja se on niin kuin kaikkialla tässä yhteiskunnassa. Ja sen takia luonnollisesti se vaikuttaa myös tyttöyteen. Ja mun mielestä erityisen kiinnostavasti se näkyy niin kuin tämänhetkisessä feministisessä keskustelussa, koska feminismi on toki hirveästi valtavirtaistunut 2000-luvun aikana, ja se on ihanaa. Mutta sitten tässäkin kirjassa on siitä yksi luku, että minkä keinoin se on valtavirtaistunut, niin se on ollut kaupallisuuden keinoin. Se on ollut niin kuin girl power, feminism, super teepaitojen kautta. Se on ollut sen kautta, että voidaan tehdä feminismistä yksi keino myydä lisää kamaa. Ja kyllä se niin kuin helposti eriyttää sen, että mistä nyt on kyse. Onko tässä kyse mistään todellisesta ihmisoikeuksista, jos tässä tulee markkinointikikka. Ja niin kuin esimerkiksi tyttöiden taustalla, niin no, mitä puhuttiin just siitä somesta ja sen tuomista ulkonäköpaineista, ne koko ajan vaan kiihtyy, ihmisihanteet kiihtyy, nuoret, varsinkin nuoret tytöt on uupuneempia kuin koskaan. Ja musta tuntuu, että nyt on vähän se liitoskohta, kun pakka alkaa niin kuin rakoilemaan. Et Suomessakin ja muuallakin maailmassa tuloerot on kasvanut viimeisen 30 vuoden aikana aivan valtavasti. Ja se pahoinvointi näkyy nyt nuorissa tytöissä erityisesti. Ja ei varmaan mene kauhean pitkään, kun niinku se, miten tämä ongelmat realisoituu, niin ne voi olla aika hurjia. Ja musta tuntuu, että just sen takia, koska on ehkä ajettu niin ahtaalle ihmiset, niin sen takia just tällaiset vaikka niinku tyttöliikkeet kiinnostaa niin monia. Siis jotenkin tämä niinku paradoksi siinä, miten tämmöiset niinku feministiset iskulauseet myy, että just siis, jos lähdetään siitä, että ketkä tuottaa vaikka tämmöiset H&M-paidat, missä lukee teille, että se on joku girl power feminism, missä ne on tuotettu Kiinassa ehkä jossain laitoksessa, jossa on niinku erittäin matalatuloisessa työssä köyhiä, maailman kaikista köyhistä 70% on naisia, niin jotenkin tämä niinku paradoksi siinä, että mitä se oikeasti edustaa sit esimerkiksi tämmöinen feministinen paita, niin toi on jotenkin... Niin, että se on tosi kiinnostavaa, että se voi edustaa niinku globaalissa pohjoisessa just jotain voimaantumista ja globaalissa etelässä se edustaa niinku verta ja se edustaa sitä, että me ei nähdä niitä käsiä, jotka sitä tekee. Vaateteollisuuskin on niinku niitä teollisuuden aloja, mitkä ei ole koneellistettuja, eikä niitä pysty tällä hetkellä vielä koneellistamaan, vaan siellä on hirveästi niinku ihan kirjaimellista käsityötä taustalla. Sitten mä haluaisin kysyä, kun tässä sun kirjassa kaksi näistä diskurssihahmoista, patriarkaatti ja kapitalismi, menee naimisiin. Mitä tämä merkitsee? Joo, tämä on niinku osa sitä diskurssihahmojen käsittelyä, mutta mä oon koittanut kuvata sitä, miten eri yhteiskunnalliset äänet ja ideologiat linkittyy toisiinsa. Et mun mielestä kapitalismi ja patriarkaatti on niin kuin näin. Ne on näin yhdessä. Ja se, tässä sitten kuvitetaan sillä tavalla, että heillä on häät ja he kirjaimellisesti menee naimisiin. Mutta se, että kun kapitalismi on alettu rakentamaan teollisen vallankumouksen aikana, niin ihan perusedellytys sille on ollut sukupuolten välinen eriarvoisuus, koska se tarvisi jatkuvasti uutta ihmisresurssia tehtaisiin palkkatöihin. Ja silloin aika edullista, että on joku semmoinen ihmisporukka, jotka a. tuottaa, eli synnyttää sitä ihmisresurssia, ja b. tekee sen ilmaisiksi. Eli se, että meidän hoiva on niin valtavan sukupuolittunutta ja että se on ollut pitkään velvollisuus. Se on niin kuin kirjoitettu, perusteltu milloin Jumalan tahtona, milloin luonnonlakina ja milloin niin kuin valistusajan tärkeimmät filosofit on niin kuin ollut kaikki yhdessä sitä mieltä, että näinhän se on, että kyllä se on näin se homma. Ja sitten se, että tämähän on kapitalismille hirveän edullinen asetelma, koska
sen työvoiman uusintaminen on taattu ilman, että tarvii tehdä juuri mitään. No sitten mä haluaisin vielä vähän aikaa puhua tuosta kuvataiteesta tässä kirjassa. Tämä on siis niin kuin sarjakuvakirja ja upea sisältä, mutta jotenkin joka ikistä kuvaa, kun katsoo, mitä pidempään sä sitä katot, sitä enemmän sä sieltä löydät. Et esimerkiksi jos on joku pahmo, ihan tämmöinen, ei liity mitenkään vaikka johonkin lehteen, mutta sitten kun sä alat vähän lukea, mitä siinä lukee, niin sitten siinä onkin oikeasti joku. Tässä on tosi paljon niin kuin yksityiskohtia ihan niin kuin kaikkialla. Voisit sä antaa jonkun esimerkin, mitä ei välttämättä huomaa, jos vaan nopeasti lukaisee läpi? Joo, tässä on tosiaan paljon kaikkia yksityiskohtia. Ja meille, niin kuin, siis kyllä minä melkein sanoisin, että kaikki mitä siinä kirjassa on, niin ne on niin kuin harkitusti siinä. Ja me on halunnut niin kuin, lisätä niitä yksityiskohtia sen takia, että se pidentää sen kirjan käyttöikää ja aina joka lukukerran sieltä voi bongata jotain uutta. Mutta minun yksi suosikki tällainen niin kuin piirustusvaiheessa suosikki, siinä on siellä taidekoulussa oleva tyttö, se on tämä kutos luku, ihmisen kuva, ja siinä sen taidetytön huone on kuvattu. Se tyttö vaan niinku selaa Tinderiä sen puhelimella, ja sitten se huone on täynnä erilaisia kirjoja, mitä pursuilee niinku sen sängyn alta, ja kirjapinoja sängyn vieressä, ja hyllyillä, ja ties missä. Ja sitten kaikki kirjojen nimet, että et mitä ne kertoo siitä tytöstä, ja mitä ne sit, millaisen kontekstin ne antaa sille, että se tyttö kamppailee sitten taidemaailman ja taidekoulumaailman valkoisuuden ja mieskeskeisyyden kanssa. Niin ne on, musta ne on niin kuin hirveän kutkuttavia, plus mä oon itse aina rakastanut sitä, että on tällaisia kuvakirjoja, mistä voi bongailla kaikenlaisia yksityiskohtia. Et mun mielestä aikuisille pitää olla myös tatuja ja patuja ja koiramäkikirjoja, että aikuisetkin on se ansainneet. No sitten mä haluaisin vielä siitä vähän aikaa, kun tämä kirja ottaa paljon erilaisista saduista ja myyteistä. Et paljon on esimerkiksi antiikin Kreikan filosofiaan ja myytteihin erilaisia vertauksia ja otteita. Niin voisitko kertoa jostain niistä vähän tarkemmin ja miten tyttöyttä käsitellään niissä? Joo, antiikki ja antiikin kirjallisuus on niinku mulle. Mä rakastan sitä ja olen opinnoissani niin kuin olen jotenkin tosi fiksautunut siihen. Ja minusta on siksi jotenkin tosi luonnolliselta tuoda sen mukaan myös tähän kirjaan. Mutta mun mielestä ne myytit antaa sellaisen historiallisen kontekstin, että siinä se joku yksittäinen tarina kertoo tytöstä, joka tällä hetkellä 20-luvulla kamppailee tiettyjen ongelmien kanssa. Mutta se myytti antaa sitä taustaa, että tosiaan niin kuin vastaavien ongelmien kanssa on kamppailtu niin kuin länsimaisen historian koko sivu. Ja mä oon myös tehnyt myytille vähän sellaisia uudelleen luentoja, koska usein ne on miesten kirjoittamia ja usein ne on ehkä tulkittu sillä tavalla, että jos niissä kuvataan jotain huonosti käyttäytyvää naista, niin ei sitä niinku hirveän hienona ole pidetty sen toimintaa. Mutta mä oon ehkä tehnyt niille vähän sellaisen uudelleen luennan, että millä muulla tavalla. Esimerkiksi luomiskertomuksen Aatam ja Eeva, että miten niinku tätä kiellettyä tiedon hedelmää puraissut Eeva jotenkin nähdään Raamatussa. Ja nähtiin tosi pitkään yhteiskunnassa sellaisena jotenkin, että hän on se niinku paha ja heikko ihminen, joka nyt ei niinku voi kiusausta vastustaa. Vaikka mun mielestä Eevaa voisi pitää siis tosi niinku rohkeana tiedonhakijana, että hän tarttuu siihen niinku omenaan ja niinku, sit se niinku avaa täysin uudenlaisia mahdollisuuksia. Ja että se voisi pitää tosi jotenkin ennakkoluulottomana ja uraauurtavana hahmona. Niin mä oon tehnyt vähän tällaisia uudelleentulkintoja siellä. No sit kaikkia, koska kaikki tässä varmaan, kaikilla on tää kirja jo luettu jo, niin kaikki kiinnostaa jatko totta kai. Niin osaisit sä vähän avata, että millaista projektia on tulossa, mitä näkökulmaa on tulossa uusiin kirjoihin, onko? Joo, uusia kirjoja on tulossa. Aion nyt seuraavat vuodet pyöriä vielä tämän kapitalismin ja talouden ympärillä, että minulta ja Samu Kuopalta tulee ensi kesänä tällainen hyvin visuaalinen tietokirja, jossa pureudutaan tämän talousjärjestelmän absoluuttisiin totuuksiin, esimerkiksi tällaisiin väitteisiin kuin vaikka, että kapitalismi on poistanut köyhyyden tai ainakin vähentänyt sitä merkittävästi, kapitalismi on poistanut orjuuden, kapitalismi ja demokratia sopii ihan mainiosti yhteen. Ja sitten me haastetaan näitä uusimman datan perusteella ja sellaisen yhteiskuntatieteellisen linssin läpi. Ja koitetaan tehdä se sellaisella mahdollisimman saavutettavalla
ihmisten kielellä, koska talous on vähän jäänyt sellaiseksi niin kuin ekonomien jargoniksi. Sitä niin kuin ihmiset kuuntelee telkkarista, kun joku hokee vaan niin kuin BKT, stagflaatio, Hongkong ylös, New York alas, ja ne laittaa korvat kiinni ja alkaa hölistä, kun ne ei halua kuulla sitä, koska se tuntuu niin luotaan työntävältä. Se ei tunnu siltä, että olisi itsellä oikeus puhua siitä. Niin me myös halutaan niin kuin palauttaa talous ihmisille niin kuin se kuuluu, koska siinä on kyse siitä, että mistä me saadaan meidän niin kuin ruoka, suoja ja turva. Ja sitten mä jatkan tästä aiheesta vähän pidemmälle Tympeät tytöt kakkoskirjan kautta, mikä just pureutuu sitten tarkemmin vielä siihen tyttöyteen ja feminismiin. Ja pureudutaan esimerkiksi tämmöiseen niin kuin Boss Lady-feminismiin, Margaret Thatcherin hahmoon, Spice Girlsseihin, erilaisiin luokkakipuihin, miten kivuliasta voi olla, kun yrittää niin kuin kivuta luokas eteenpäin. Ja miten kivuliasta siis totta kai sille kipoille itselleen, mutta niille, kenen luota kivutaan pois, että sille perheelle, bimbofikaatioilmiöitä ja tällaisia niin kuin erilaisia markkinoita liippaavia ilmiöitä.